meidät spawnille. Tunnu itsekin katsoa. No. Nyt se puhuu. Varsinkin mun kaupassa on alennus. Ei. Jalkas tämä! Oi. Hei, sä sait varmaan daisuja siitä. Sen voisitko antaa mulle? Yes, daisu! Mä voin antaa montakin. Oota, onks mä voin antaa Sain 8 tämmöstä. Niin noin mun äänen tässä mä tiedän. Väliä. Haluatko sä multa noit mikä toi on toi viikset? Okei, jos se ei parrankaan. No mun mielestä niin. Eikö sulla housu? Voit sä ottaa noin housuja? Mä otan eteen uuden paikan. Kato mun housuja. Mä otan eteen uuden paikan. Mut et sä tarvitse, sulla on parat. No en mä huomaa mitään. Ei, ai niin mun tila on inputti. No anna, niin jos siitä tulee, niin mitä mä sitten teen? No sitten sä oot jäsillä, mutta sitten tulee kaksi anna mulle. Kato mun kanssa aika makee. Eiks ookin? Mä pidän näitä grassideitä, että saa kato. Onko sulla multa antaa? 8 Okay. vaan. Haittaako se? Mitä? Mä voin nostaa jostain maasta, missä on 200 multa per PS. Tai. Tunne hakkaa. Hei, no ne vähän. Hei, otan nyt puuta. Mä annan sulle 30. Siksi et me tarvitset. Kato mitä täällä on. Oota, mä Mun kaupassa. Ai niin, sen talouden. Mikä siidi toi, mikä on oikealla? Standing on tuo siihen. Tää on siidi. Tää on mushaa. Hui. Laita kasvaa. Tässä siksä se. No. Kuitenkin se on joku sormeen. Sä oot syö. Ei kyllä vielä. 2 sorvaa vielä. Tuu muuten tänne. Saanko mä sulta smallokin? Vai pystytkö sä ostaa? Pystyn nostamaan, mutta mä haluaisin.
Ja hei, sä saat jotain ilmaiseksi mun kaupasta. Yksi juttu, mä haluaisin oikeesti sen parhaan jostain. Mä näytän sun ilmi. Mä tartti mitään. Olisiko tällainen? En mä tarvi. Tällainen ja sitten oota. Mä tartti. Mun lasit. Mun kaikki 9 lasia ja 21 viiksiä. Sitten jos sä tarvitset muuta jotain, niin mä... No mut jos mä sanon, että partia 20, niin sitten meitä on vaan yksi. Nyt me ei vedetä näitä. Saaks nää vetää? Miksi? On mun juttu. Siinä tuhla on tuolla. Muuten tapahtuu näin. Kato. Sä saat tehdä niin. Näin kannattaa. Mennään. Maa. Maa. Löydetään jotain hyvää. Eli oota. 68 tuuttia. Ei toimi. Oikeesti näin. Arsko, sillä huudettiin.